Puumala salpalinja bunkkeri. Mennään kattoo ylhäältä. Joo, kierretään täältä sivusta ensin. Elikkä PST-tykin ampuma-aukko. Itse asiassa tää on konekiväärin ampuma-aukko. Ilmeisesti se nyt on. Siellä onkin KK sillä. Tää KK on ampuma-aukko. Ja sit siinä vieressä on tommonen ehkä Suomi KP:llä hyvin pystyy ruiliin ulos ja semmonen hyvä tähystysrakko, mihin ei kumminkaan kuti ja sirpaleet mene helposti sisälle. Eikä minne tää merirosvo menee. Sitten leppu täältä. Ylhäällä näkyy tähystyskupu, panssaroitu. Sitten panssarimiehet menee tänne. Älä tässä katsoo. Eikö tää panssarit katoo? Panssarit joudutaan tykki. No kyllä on.